No niin, täällä on meikäläisen nämä chilit tällä hetkellä kasvamassa. Siellä on muutama purkki myös. Eli mä ajattelin tästä nyt käydä vähän läpi, mitä mulla täällä kasvaa ja minkälaisia kasvualustoja jne mulla on käytössä. Eli mulla on täällä aika paljon eri lajikkeita. Jos me nyt lähetään, mä tosiaan te näette, että tässä on muutama aika iso chili. Niin. Nämä on tosiaan sellaisia, mitkä mä istutin tossa keväällä, mutta näistä ei koskaan tullut mitään satoa, koska mä en oo siis koskaan eläessäni kasvattanut mitään ennen näitä. Niin mulla ei ollut minkäänlaista tietoa, eli oikeastaan se meni silleen niinku kantapään kautta pikkuhiljaa opetellen tää homma. Mä nyt tämän yhden siirsin justiin isompaan ruukkuun. Tossa on tommonen, olikohan tuo 16 senttiä tuo halkasia tuossa ruukussa. Tässä on nyt 24 senttinen, niin siirsin ton tonne ja katsotaan, jos tosta jotakin tulisi. Tää nyt kukkii kyllä. Tää on Trinidad Scorpioni. Tää on siis kukkinut aivan älyttömän paljon tän vuoden aikana, mutta mitään ei oo niinku tullu. Eli sinänsä pettymys, mut katsotaan, jos tästä vielä jotakin sais, että tää on nyt, mulla on ollut kasvusammalessa tää, mut nyt mä oon laittanut tonne tommosta kookoskuitu-perliitti-komboa. Laitetaan vähän valoa lisää tänne. Näin näkyy vähän paremmin. Elikkä se oli tämmönen pussi, missä on valmiiksi sekoitettu kookoskuitu ja perliittiä. Saa juuret paremmin happea. Ja sitten muita näitä keväisiä kasvatuksia. Tää on chocolate scotch bonnet. Tämä on kokonaan aika saman kokoisia nämä kolme muuta, mitä mulla on täällä. Sitten mulla on, olikos tämä nyt, tämä on Jamaikan belli, eli tää on nyt semmonen vähän niinku, en tiedä onko tää sama lajike kuin tämä, mikä piispan hattu. Mutta nämäkään ei oo mitään tuottanut. Nää on nyt vähän sellaisia, että mä en oikein tiedä, heitänkö vaan pois vai mitä mä teet. Nää vähän nyt niinku lojuu tässä. Ja siinä on yksi chocolate scotch bonnetti. Mut nuo on nyt vähän niinku semmosia, joiden suhteen mä oon vähän niinku jo luovuttanut osittain. Mutta tää Trinidad Scorpio on nyt saanut vielä vähän mahdollisuutta tässä, että josko täältä nyt jotakin lähtis tulemaan. Mut sit jos mennään nyt näihin mun uusiin kasvatuksiin, jotka mä oon istuttanut tossa, olisiko sen ollut jossain syyskuun, siinä elo-syyskuun vaihteessa varmaan mä oon istuttanut ensimmäisiä. Näitäkin on tullut vähän silleen parissa syklissä, eli mulla on täällä mun ensimmäinen vesiviljelyviritelmä, eli mulla on tämmönen, tai joku semmonen 60-70 litraa tää pönttö. Mulla on siellä Nutriforten lannat. Ja mitä mulla täällä kasvaa, niin mulla on täällä morugla sekä sitten Chocolate Carolina Reaper. Eli melkoisen tulista tavaraa on tulossa. Ja täällä itse asiassa kun katsotaan, niin noin, näette siellä kukkia tulee ja moruglahiin. Nyt voi olla, että mä nypin ne pois tai sitten ne tippuu itsestään, eli näistä nyt ei välttämättä vielä mitään satoa saada, mutta erittäin hyvältä näyttää. Eli jos verrataan, niin mulla on tässä nyt esimerkiksi kolme chiliä, jotka näette noissa ruskeissa ruukuissa. Ne on samaan aikaan istutettu kuin nämä kaksi. Niin huomaatte aika selvän eron vesiviljelyn ja multaviljelyn välillä. Tai tosin nämä nyt on ollut, ne on istutettu alun perin tonne kasvusammaleeseen. Ja nyt ne on sitten kookoskuidussa, kun mä siirryin sinne isompiin ruukkuihin. Eli siellä on myös samaa kookoskuitu-perliitti-komboa. Ja mitäs mulla on tässä, niin mulla on täällä Ajimango tässä näin. Ja sitten nämä kaksi on Ajifantasia. Piti ottaa sitä kaikkein kaksin kappaleen, kun moni on sitä kehunut hyväksi lajikkeeksi. Sitten niin kun katsotaan noita pieniä tuolla, niin otetaan nämä toiset, mitä mulla on tässä pöydällä. Nämäkin on siirretty justiin kookoskuitu-perliitti-komboon. Mulla on täällä
Täällä on toinen Moruglah, eli jos vertaatte tätä ja tota chiliä, niin näkyy aika iso ero. Samaan aikaan istutettu, mutta paljon vaatimattomamman kokoinen on, kun ei ole vesiviljelys tämä. Sitten mulla on tämmönen, joka on siis Purple Boot Jolokia, eli Naga on täällä. Sitten mulla on tuossa, katsotaas nyt. Itekään en muista ulkoa kaikkia, mulla lukee näissä purkeissa kyllä aina, että mikä on mikäkin. Tässä on mun mielestä Bolivian Rainbow, kyllä. Ja tästä pitäisi tulla semmonen koristechili, erittäin hienon näköinen. Ja sitten täällä viimeisenä vielä niin, mutta ei vähäisimpänä, niin Orange Habanero. Eli oranssin väristä habaneroa pitäisi tulla tuolta. Ja sitten täällä oli vielä yksi Purple Boot Jolokia. Mulla on niitäkin kaksi kappaletta kasvamassa. Ja tuolla on tosiaan ilmapumppu. Se pumppaa ilmaa tonne noita letkuja pitkin tonne veteen. Siellä on ilmakivet, jotka sitten antaa happea noille juurille. Ja jos katsotaan, mä voin tästä näyttää pikaisesti, niin jos me otetaan, tää on tosiaan niin kuin hydrosoraa tuolla, minkä varassa se kasvaa. Se nyt vähän pimeä tuo, mutta näette jotakin. Jos me otetaan täältä tämä verkkoruukku pois ja katsotaan, miltä nämä juuret näyttää, niin tuolla näette ton sinisen ilmakiven myös. Mutta tosiaan melkoinen pusikko tuo juuristo. Eli ei läheskään olisi yhtä isot juuret, jos katsottais tommosen mullassa kasvaneen chilijuuria. Eli selkeä ero kyllä tässä vesiviljelyn ja multaviljelyn välillä. En ihmettele, että porukka sanoo, että vesiviljelyllä saa hyvää satoa. Että no, tosi tehokas systeemi. Sitten jos valoista puhutaan, mulla on vähän tämmönen patenttiviritelmä täällä, pahoittelut siitä, vähän törkyisen näköinen. Mulla on täällä natikka, eli suurpainen natriumlamppu. No nyt se vähän tarkentaa. Noin, näkyy vähän siistimmin. Eli tässä on tämmönen heijastin ja 600 wattia on tässä tehoa. Tässä on sitten virtalähde. Tää on Hortin virtalähde. Ja täällä on tosiaan säätö. Sen saa jopa 660 wattiin säädettyä ton tehon. Eli mä oon sitä tuolla 600 nyt pitänyt, että voi olla, että tää on ehkä vähän aavistuksen korkealla tää heijasti. Ja tosiaan nyt mulla on näin paljon chilejä, niin se on kyllä kans se, että ei tuu kyllä tämä yksi valo riittämään niin kuin mulle kaiken kasvattamiseen. Eli mä joudun kyllä hommaan jotakin lisävalaistusta. Mulla on ajatuksissa ollut, että varmaan jostain Motonetista tai jostakin semmosia työmaaledejä voisin hakea tähän 2-3 kappaletta, niin mä saisin sieltä jonkun verran lisää valoja, että nää ei kyllä tuu mahtuun tähän näin toi yhden valon alle, kaikki ei mitenkään. Se oli vähän, että innostui liikaa, niin tuli sitten laitettu lisää lajikkeita kasvamaan ja nyt sitten rupeaa huomaamaan, kun ne siirtyy isompiin ruukkuihin, niin eipä täällä olekaan niin paljon tilaa. Toki jos mä nyt pistän tosta nuo 3 puskaa pois, niin se tuo vähän tilaa tähän, mutta ei se käynyt hirveesti. Ja sit meinasin jo melkein unohtaa, niin katsotaas mitä mulla on täällä kasvamassa sitten. Elikkä mulla on täällä Harold St. Bartsia. Katsotaas nyt vähän näin, niin saadaan vähän tarkennettua. Noin, eli Harold St. Barts. Niitä on 2 kappaletta tuossa. Elikkä se on vähän semmonen habaneron tyyppinen chili. Aika saman näkönenkin. Sitten tämmönen erittäin upean näköinen lajike kuin Sugar Rush Stripe, semmonen raidallinen chili. Jos googletatte tuon, eli Sugar Rush Stripe, tuon tosiaan mä oon nyt lyhentänyt sen, että se mahtuu tuohon paperille. Mutta jos googletatte sen, niin on aivan törkeen hienon näköisiä ne chilit. Semmoisia raidallisia, puna-oranssi raitasia chilejä, törkeen hienon näköinen. Ja kuulemma ihan hyvän makunenkin, eli ei senkään puolesta ollenkaan huono. Mulla on niitäkin 2, toinen ei ole vielä noussut tuolta. Tässä mulla on tosiaan näillä pienillä chileillä mulla on tommosta rahkasammal perliitti komboa täällä, eli mut nämäkin menee kookoskuituun sitten, kun mulla on tuolla keväällä ostettu sitä sammalta, niin mä nyt yritän ne käyttää tässä
ensin pois, niin tulee näihin laitettuun nyt sen verran vielä. Ja täällä mulla on sitten, joka on istutettu samaan aikaan kuin tota... Hetkonen, mä taisin laittaa nää samaan aikaan kuin nämä. Tää on vähän jotenkin vaisusti kasvanut. Täällä mulla on Turbo Pube Rokoto Chili. Se on tuolla, se on erikoisen näköinen, kuten näette, niin se on tommonen karvane. Ja se on ominaista juurikin tälle, näille rokotoille. Tai ylipäätänsä tälle chili-rodulle. Joo, tämmöset setit mulla tosiaan. Täällä mä nyt ajattelin vähän esitellä, että kun näitä tulisijasta tulee tehtyä. Eli mä teen kyllä sitten video, missä mä maistelen näitä chilejä, kun mä nyt vaan toivon mukaan näistä sitten sellaisia saan vielä, että tulee satoakin. Ja nyt mulla on sen verran paremmin tietoa kuin mitä oli silloin maaliskuussa, että uskoisin, että näistä nyt jotakin, ainakin noista vesiviljelytsileistä kyllä täytyy jotakin saada. Että nyt aion kyllä pitää huolen, että tulee varmasti jotakin. Ja mulla on kyllä tähänkin parempi virte, mutta mulla on tuolla kyllä sellaiset säädettävät narut, mä oon hommannut, että mä saan kattoon sen kiinni koukuilla ja saa sen sitten vähän siistimmin näköisesti tähän. Mulla tää oli nyt tämmönen patenttiratkaisu, mulla on tämmönen pyykkiteline tai tämmönen tuuletusteline, niin mä oon sen nyt tohon värkännyt noin, että mä saan nää valon alle. Mut tämmöset setit tosiaan. Heittäkää ihmeessä kysymyksiä, jos teillä on chileihin liittyen. Ja kertokaa, mistä lajikkeesta haluaisitte erityisesti nähdä arvosteluja. Mä aion näistä sitten arvosteluja tehdä sitten sitä mukaan, kun tulee satoa ja päästään maistelemaan. Mutta se menee todennäköisesti tonne joulukuulle tai alkuvuodelle, eli ei vielä ihan hetkeen kyllä tuu satoa. Ja mulla on täällä tuuletinkin, joka sitten vähän puhaltaa niin, että se vankistaa sitten noita chilejä. Ne kasvattaa vahvemman rungon, niin ne pystyy tekemään enemmän satoa. Ja täällä näette niin... Trinidad Scorpion kukkii täällä näin. Näkyy aika paljon noita nuppuja. Ja osa on jo mennyt ihan kukkavaiheeseen asti. Kuten näkyy. Näissä on vähän tämmöstä ödeemaa. Et en oo ihan varma, että onko laittanut vaan liikaa vettä vai onko liikaa lannotusta ollut. Mä en oo kyllä lannotetta oikeastaan antanut tälle pitkään aikaan, että siinä mielessä. Mutta sehän ei pois lähde tuo ydemä, vaikka sä vähentäisit lannotusta ja muuta, niin se ei vanhoista lehdistä lähde. Mutta kyllä näissä uusissakin lehdissä tuntuu sitä olevan, että se en tiedä. Toivon mukaan se helpottaa nyt, kun mä vaihdoin ton mullan. Että se oli aika tiukka paakku se, mikä mulla oli. Siinä oli aika kova työmaa saada purettua se. Mutta juu. Eipä sinne sen kummempaa. Mä kiittelen kattomisesta ja heittäkää ihmeessä kommenttiin ja pistäkää peukkuu videolle ja kanavaa tilaukseen, jos haluatte. Voitte pistää kommenttia, olisiko kiva saada jotakin tämmösiä kasvatuspäivityksiä. Voisin kuvailla aina kuukauden välein tai jotakin jonkun videon vaikka vähän, että miltä kasvatukset näyttää ja miten on edistytty. Heittäkää ihmeessä kommenttia. Kiitos ja morjens!